miten sitä maidon laatu, kun monella tilalla se on vaan, että kun otetaan käyttöön robottia ja uutta navettaa, niin siinä sitten aina tulee aina pieniä muutoksia ja kaikki, että se maidon laatu voi vähän heikentyä, niin kuinka te olette sen hallinnut ja onko kaikki mennyt? Maidon laatu on pysynyt hyvänä meijeriin. No tämähän on asia, että se täytyy sanoa, että aina kun otetaan uutta tekniikkaa käyttöön, niin on turha oikeastaan puhua semmoista, että jos maidon laatu heikkenee. Se tapahtuu aina, koska pitää löytää ne reagointipisteet. Ja nehän on vielä hukassa silloin, kun tehdään. Vaikka meilläkin nyt muutettiin robottilypsy niin kuin, vaan toiseen navettaan, koneet toki vaihtui, mutta eläimet pysyi samana. Niin kyllähän siinä tarvitaan tiukkaa seurantaa. Me ollaan pysytty E-luokassa, mutta kyllähän niitä semmoisia likipititilanteita tulee. Ja tietysti uudet järjestelmät, kun tulee, niin sitten saattaa tulla tämmöisiä bakteerijuttuja, mutta ne on ihan semmoisia piikkejä ollut onneksi vaan, että ne ei ole niinku hetkauttanut sitä E-luokan rajaa mihinkään suuntaan, niinku meidän taikka sitä tavoitetta siinä E-luokassa pysymisessä mihinkään suuntaan, mutta solut on tietysti semmoinen, minkä kanssa taistellaan. Ja ehkä mä viime kesä oli niinku kaiken kaikkiaan semmoinen aika surkea esitys niin rehujen kannalta kuin sitten näiden olosuhteiden kannaltakin, että niin kuin sato koko ajan. Että kyllä se niin kuin näkyy sitten tietysti siellä navetassakin, että ei se utaren terveys välttämättä pysy sellaisena kuin olisi kuivempaa. Joo, että rehujen laatu vaikuttaa kuitenkin. Rehujen laatu vaikuttaa todella paljon. Kyllä se säilörehun laatu on ykkösasia. Se on aivan ehdottomasti ykkösasia. Lehmän ruokinnassa, että huonoa säilörehua on todella vaikea korvata millään. Että kyllä siitä tulee ongelmia, sitten siinä tulee tiinehtyvyyden kanssa energiavajeen kautta ja kalliiksi tulee.